Eki täällä, terve. Tässä tulee kokemuksen kautta opittua dynamiittia. Menestyjät eivät implementoi strategiaa vyöryttämällä tavoitteita ylhäältä alas. Tavoitteiden vyöryttäminen jäykistää toiminnan ja hävittää ketteryyden. Erityisen tuhoisaa on tekemisen tavoitteiden ja tehtävälistojen vyöryttäminen. Se tappaa motivaation ja luovuuden. Organisaatio tukehtuu niihin, happi loppuu ja into katoaa. Menestyjillä on parempi resepti. He luovat merkityksen ja sopivat pääasiat yhdessä. He antavat ihmisille vapauden itse löytää omat tavoitteensa. Heistä jokainen kysyy itseltään 3 kysymystä. Miten edesautan yhteistä asiaamme? Miten autan työkavereitani? Miten autan asiakkaitamme? Vyöryttäminen on haitallista byrokratiaa. Merkityksellä ja kysymyksillä johtaminen luo innostusta ja imua.